sinne Otterbööteen. Nämä, jotka tulivat, ne olivat hylkeen pyytäjiä ja ne tulivat nykyisestä Puolasta, Ruotsin rannikon kautta ja sitten tänne. Ja täytyy muistaa, että silloin merenpinta oli 17 metriä korkeampi kuin nyt. Niin se oli ainoastaan nämä korkeimmat paikat. Ja juuri tuo Otterbö, se on erittäin, erittäin kaunis paikka. Ja minä ymmärrän hyvin, että ne asettuivat asumaan semmoiseen paikkaan. Ja siellä on vielä tänään on hyvä lähde, mitä oli jo silloin. Ja nämä hylkeen pyytäjät. Ja tämä traaniöljy oli erittäin arvokasta silloin. Niin että kun alkukesä tuli, ne lähtivät sinne Eurooppaan päin myymään tätä traaniöljyä ja sitten syksyllä taas takaisin tänne. Tämän seuraavan kylän nimi on Munkvervarn. Ja nimi Munkvervarn, se tulee siitä, että 1400-luvulla, kun nämä fransiskaanimunkit tulivat tänne ja perustivat luostarin, niin niillä oli viljelysmaat juuri täällä. Ja niillä oli jopa mylly täällä. Ja se oli 1400-luvulla. Ja nämä fransiskaanimunkit, ne tulivat tänne juuri sen takia, että tämä oli silloin koko Itämeren keskus. Kaikki purjehdusväylät Ruotsista tai Tukholmasta itäänpäin menivät Tjörkarin ja Hamnön kautta. Oikealle menee tie leirintäalueelle. Ja se on myös vieras satama. Ja vasemmalla puolella tyypillinen pieni kesämökki. Joo, se on kesämökki. Ne ovat täällä korkeintaan 2 viikkoa joka vuosi. Pieni mökki. Aika vaivainen suorasti. Näin on toinen Jaha, nyt kohta ollaan Hamnössä, ja se oli juuri tämä Hamnö, joka oli niin kuin Itämeren keskus keskiajalla. Hamnössä on ollut 5 kirkkoa ja ensimmäinen kirkko on nyt se on parisataa metriä tuonne päin. Ja oikealla puolella oli tuo iso satama, jopa 70 isoa purjehduslaivaa oli samanaikaisesti. Se oli hyvin suojattu tämä satama ja juuri sen takia tämä oli. Sen takia myös nämä fransiskaanimunkit. Jaha, ja nyt olisi tuo pieni kävely. Herra on matkaa lähtenyt Pohjanmaan sisulla tullahan. Aha. Mä oon syntynyt tuota Kurikassa. Isä on ilman äiti Kurikassa. Se on vähän hankala. Se on niin kivinen. Kyllä luoja meitä on suonut tällaisen ilman. Kyllä. Me ollaan oikein sen lempilapsi.
Vaikka se on kyllä aika kylmä tuuli, mutta... Mä en sanoisi. Komistan tästä. Okei. Tuo satama, mistä mä puhuin, se oli aivan tänne asti. Ehkä näitte jäljet siitä vanhasta satamasta. Ja nyt toivon, että teillä on erittäin hyvää mielikuvitusta, koska nyt ollaan 1200-luvulla. Ja näette, että on ollut jotain.